aika paljon tomaatteja. Pitää viedä osa nyt tuonne kasvihuoneeseen. Nämä kaksi saataisiin seuraavaksi vietyä. Parempi viedä yksi kerralla. Terve. Terve, kato. Joo, sitä ei saa nokkasta. Ei saa nokkasta. Joo, hyvä. Hyvä kaveri. Kuumuus vähän nuukahottanut noita, mutta tänään ei pitäisi tulla kovin kuuma sää, että toivotaan, että siitä selviävät. Tätä vähän tuolle pikkusen kyljelleen. Tulisi enemmän juuria ja vahvistuisi sitten. Sitten täytyy laittaa tukikeppi vähän. Katsoa niitä sidontoja sitten myöhemmin. Tuolla on se siperialainen lajike. Sitten tuonne tuli sungoldi. Ja tässä on tikerella. Ja tässä on sungoldi. Ja suunnilleen samalla lailla jatkuu. Ja sitten ämpäreihin laitan sitä ampelitomaattia. Vilmaa. Vettä kuluu. Ja sitten olisi seuraavana vuorossa tämä penkki. Nyt on niin paljon tomaatin alkuja, että ehkä koitan tuonne ulkolaatikkotarhaan muutamaa, kun niitä kertaa on ylimääräisiä. En ole koskaan onnistunut saamaan niin kuin syötävää tomaattia niistä, mutta ehkä tästä tulee tämmöinen lämpimämpi kesä, niin vaikka onnistuisi. Tämmöisiä komeita affenia tuli katiskalla järvestä. Melkein puolen. No niin, tästä tämä alkoi. Pino oli tästä ja niin kuin kuvassa näkyy, niin nyt on viimeiset hapaukset tuolla. Tänään on 31. päivä toukokuuta ja viimeiset puut nyt katkaistaan ja pilkotaan ja kärrätään sisälle. Sitten ne jää sinne kuivumaan 3 vuodeksi. Eli se pino oli tänne asti. Eli melkoinen urakka taas. Mutta sen verran tässä talven aikana palaa. Ja tämähän on hyvää kuntoilua. Nämä puuthan on ensin syksyllä metsästä kaadettu ja karsittu ja pätkitty ja ajettu tänne. Ensin mönkiellä ja sitten moottorikelkalla. Ja nyt ne on kaikki sitten raktorilla ja sirkkelillä ja halkaisukoneella halkaistu. Ja kaikkein suurimmat puut, joita ei meinaa jaksa nostaa tuonne kyytiin, niin ne minä olen moottorisahalla katkassu maassa ja pöllit sit vaan halkaistu. Ja kaikkein suurimmat pöllit, mitä meillä oli, niin nehän jo metsässä katkaistiin
ja tuotiin pöllinä tänne ja ne on halkastu ja niistä on keittiöpuita tehty jo eri paikkaa. Että loppusuoralla ollaan. Yeah. Aivan ihana sauna. Tosi mahtava. Ja uimassakin tuli nyt käytyä ensimmäisen kerran. Vesi oli jo ihan siedettävä. Jäätähän lähti tasa viikko sitten. Ja nyt on veden lämpö on 17 astetta. Tässä Jukka istuttaa ensimmäiset perunat. Tänä vuonna laitetaan tänne kotiin vaan tämmöinen pieni alue, mistä syödään perunat ensimmäisenä. Iso, suuri perunamaa tulee ystävien luokse tähän lähistölle. Yhteinen perunamaa. Tässä aloittelen istuttamaan punasipulia täällä idässä lähellä Venäjän rajaa ja napapiiriä. En ole onnistunut saamaan sipulia kasvamaan siemenestä. Kesä on niin lyhyt. Muuten olosuhteet kasvatukseen on hyvät. On yötön yö, valoa riittää ja maaperä on hyvä ja lämpöäkin on ihan tarpeeksi. Tässä jatkan ruokasipulin istutusta, mikä on se tavallinen
keltavärinen, mikä kasvaa täällä kanssa ihan mainiosti. Mutta ihan valtavan kuuma sää, 27 astetta. Tämän jälkeen kyllä menen uimaan. Kesäkuun 6. päivä. Tomaatit on lähtenyt ihan hyvin. Kaikki selvisivät tästä siirrosta. Ihan hyvän olosia. Täällä myös siinä on. Tämä on Sun Gold Tigerella. Ja Sun Gold. Ja tämä on tämä siperialainen. Siinä on sitten avomaakurkkuja odottamassa ulospääsyä. Täällä on auringonkukkia. Nekin voisi nyt jo laittaa. Täällä samat tomaatit. Siellä on pillisipulia, en koskaan ennen kasvattanut tuo. Se on ihan minkä kokoiset sinne pitäisi olla jo. Multa tila loppuu, että ulos vaan sekin. Että yrttejä on monessa paikkaa. Tässä on tuhohyönteisverkon alla on kaaleja. Ei oikein hyvin näy. No tähän laitoin nyt tänään näitä esikasvatettuja kasvihuonekurkkuja. Rimpuloilta näyttää, mutta eiköhän ne siitä ala lähtemään. Vähän papuja. Ei montaa laittanut. Ehkä tänne kasvihuoneeseen laitan, jos mahtuu. Ja avomaan kurkkuja.